Moi, tässä on Emilia Benecer ja toi musa varmaan vähän häiritsee, mut myös sellaista asiaa, että haluaisitteko te, jos te ootte sellaisia, jotka ette harrasta jalkapalloa, niin te voitte kysyä muut vinkkejä, mitä mä voisin opettaa teiltä. Ja niin, ja jalkapallojuttuja, ja sitten voitte vähän musajuttuja, kun soitte rumpuja. Sitten mä oon pelannut sählyä ja harrastan partioa. Ja ensi viikolla varmaan tulee uusi video ja joo, te voitte kysyä sit vinkkejä, laittaa kommenttia alas ja kannattaa utelias. Boom, boom, boom. Tässä on serkkutonttu. Moi! Joulu on taas. Joulu on taas. Kattilta puuroa. Nyt sitä saa. Vatsas on täyteen puuroa. Mä tulin taas. Ja, me on hirveästi lahjoja tossa, mutta ette nyt varmi nää lahjakasaa ja teillä on varmaan joulupiireisiä ja tää on keskiviikko 23. päivä joulukuuta. Okei. Mä olisin sanonut, että voi ottaa puhelinnumeron tai voi pyytää multa puhelinnumeron tai nimmareita. Ja mä sit oon myös näyttelijä. Mä oon just aloittanut ja mä oon just viime viikolla elokuvassa ja mulla oli meikki ja mä oikeesti täältä näytän, jos mä oon elokuvassa. Kun laitetaan vähän ripsaria ja laitetaan kulmikset ja tukka. Joo. Estym. Hyvää joulua kaikille, joo. Ja mä oon tällä viikolla lähes tuonne Italiaan ja mulla alkaa olis 5 viikon päästä koulu ja tää oli nyt tänään. Ei huomentu video, vaan tulee ensi viikolla kai. Tästä tää video taisi olla sitten. Ei mulla mitään muuta sanottavaa. Laittakaa alas kommenttia, jos on asiaa. Joo, moikka!